ja tämän takana 11 Magnat, joka paikkaa hyvin alun laukkaansa. Ja sitten kaksi Alex von Benz kolmannen jonossa seuraavana. Sisärataa pitkin tulee lähinnä numero 1 Green Pepper, mutta kääntää toiselle numero 3 Dojana Comp perään. Maalisuora avautuu reilut 200 metriä jäljellä ja lähtöä johtaa numero 5 Good Dynamite. 6 Kessar de Velouv rinnalla. Magnat tulee ulkoa ja nyt... Ja nyt Jukko Torvinen on putoamassa kyydistä ja nyt siellä on tilanne päällä. Varokaa takajoukoissa, kun on 100 metriä matkaa maaliin. Good Dynamite johtaa tätä lähtöä. Ja sitten tulee numero 3 Dojana Kompa hyvin. Ja kirikamppailu vielä voitossa saakka. Good Dynamite vastaan Dojana Kompon voittotaisto. Ja Good Dynamitelle menee. Ja nyt takajoukoissa varoituksia. Siellä on Jukka Torvinen pudonnut puolittain Magnaatin rattaalta, mutta hän onnistuu pitämään hevosen vielä kyydissä. Mutta olkaa varovaisia. Magnaat lähestyy siellä ulkoratoja pitkin. Ja nyt on rata suljettu verryttelyajolta. Magnaat ja Jukka Torvinen siinä etukarteessa ja hevonen pysyy Jukan käsissä. Lähdön tulojärjestys hetken kuluttua, mutta hyvä yleisö paikan päällä ja kotikatsomoissa. Uskomattoman näköinen tilanne, josta kuitenkin selvittiin säikähdyksellä. Magnaat ei päässyt karkuun ja Torvinen pysyy kun pysyykin rattailla ja näyttää vielä itse kiivenneen sinne kärryille kyytiin, joten säikähdyksellä onneksi selvittiin. Ja nyt 10. lähtö esittelyyn tästä hetkestä 9 minuuttia. Rata avautuu verrytteleville valjakoille. Voittaja numero 5, Good Dynamite, toinen ja kolmas sija hetken kuluttua. Voittaja on numero 5. Yhdeksännen lähdön voittaja numero 5, Good Dynamite. Talli Nitroveikot Espoosta omistaa, Pekka Korpi valmentaa ja Hannu-Pekka Korpi ohjasti kauden ensimmäinen ykkönen ensimmäiseen starttiin 5-vuotiaaksi kääntyneelle Orille uran 12 voitto. Ja 15,2 kilometriä ajalla Good Dynamitein voitto ja kokonaisuudessaan tulojärjestys on 5-3-6. Good Dynamite, Dojana Kompa, Kessar de Velouv. Tämä oli Eero Reijonen eduskuntaan nimikko lähtö. Eero Reijonen on liperiläinen keskustan kolmannen kauden kansanedustaja ja yrittäjä. Vaaliteema: talouskuntoon, PK-yrittäjyyttä tukien. Suomi nousee vain työn, yhteistyön ja kasvaa tukevien päätösten kautta. Eero Reijosella on kokemusta ja näyttöä talousosaamisesta. Valitse luotettava tekijä numero 98. Eero Reijonen.